Onko Joensuun kaupungin nimikkoeläin ilves vai rupilisko? Niillä on kyllä vähän kierron huumorintajut. Voisiko se... Noora, mitä sä teit? Silmäpeliä. Mä voin kuvitella Joensuun kaupunginvaltuusta. Tää on varmasti ollut äänestys. Ja ne on äänestänyt tätä nimikkoeläintä. Ja ei niitä tietysti ole saanut ääniä joensuulaisilla rupiliskoilla. Ei, vastaus on ilves, joo. Mitä sä vastaat? Ilves. Sä vastaat ilves? Joo.